Voi, toisaalta mä kerksin tehdä tämänkin huoneen tässä jo. Mä olin tämän huoneen tehnyt, niin mä olin tekemässä toista videota tästä. Mutta sitten mun iskä soitti. Päätti tulla sitten, että tämä meni niinku katkes. Ja sit mä kerksin tehdä tässä tän elokuvahuoneen tai TV-huoneen, joten mä ajattelin nyt jatkaa. Mitä nää on seinäkoristeet? Wow. Wow. Mä en edes oo huomannut tällaista ennen. Tässä lukee vähän kyltti. Hetkilukuinen valstaa teidän nimikerron valmennukseen. Näin. Namupala. Joo, mutta voitaisiin siirtyä nyt seuraaviin huoneisiin. Eli vessa voisi olla ihan hyvä seuraavaksi. Eli me ei ole mitään hirveitä vessaihmisiä, joten tehdään pieni vessa. Sitten voidaan laittaa sinne joku matta. Joku hieno. Se on neliskanteinen. Vaikka tollanen ja sitten siihen. En mä pysty pistää. No sitten vaikka tämmöset kylpyammet. Että varmaan tällainen rikkoutumaton. Jostakin ihan rikkoutumaton. Nää on hyvin nää rikkoutumattomat. Ja sellainen. Ja sitten vaikka vessa. Onko tää rikkoutumaton? Tää on rikkoutumaton. Onko tääkin luotettu? Tää on rikkoutumaton. Sitten tämä. Eikö näissä ole rikkoutumattomuutta? Ei. Se on luotettavuus. Tää on parempi. Peili. Tehdään nyt aika nopeasti, koska päästään joskus pelaamaan. Ja niin. Sitten varmaan lamput. Voisi laittaa tällaisia. Väärälle puolelle. Väärä puoli. Tämä ei mennyt nyt niin hyvin kuin ajattelin. Ei. No. Eski. Enää ei semmoisia. Ei. Mä en kertasin ajatella. Toi toinen mikä meni oikein paljon, mutta tää eka ei. Myydään. Laitetaanko me meidän makuuhuoneeseen ollenkaan ovea? Laitetaan, mutta sitten myöhemmin, kun mä saan nämä valmiiksi. Ei oliko nämä, mitä tuli enemmän valoa? Oli. Se lagaa. Noin. Oho. Sitten keittiö. Ja ruokasali. Nää ei oo mitään juoppoja. Runsauden saanut vaikka näitä vaan 3. Ei. On pakko ottaa joku pienempi pöytä. Vaikka esim. Miksi? No tällainen. Erinalainen ruokapöytä. Ja vois vaikka sijoittaa. Näille ei vieraita tule. Ja sitten jos tulee servottuja, jotka mä tiedän, niin laitetaan vaan eikä tää näin tiekkoinen ihmisiä. Joku tässä puhuu. Keittiö. Keittiö. Mitä tää ei tuohon lampuissa? Eli tästä parasta mahdollista. Meidän eteen. Ja sitten jääkaappi on oltua. Nyt ei värillä ole väliä. Mitä sä heilut? Jalkoihin sattuu. Heli heiluu. Niin kuin aina. Heli heiluu. You are the star to my light. It's your star. Heli heiluu. Heli heiluu. Heli
nimitys sulla? Joo. Mitä? Siellä tuulee taas aivan järkyttävästi. Viimeksi kun mä yritin kuvata. Ei se ole missään nimessä, että kuvasin. Äsken mä vaan yritin kuvata. Mä voisin tehdä itse asiassa huomenna videota taas. Mutta en Simsistä, kun heillä ei ole huomenna meillä. Mä voisin tehdä sitä. Sitten kun sä tulet meille, niin ota puhelin mukaan. Lava. Joka on vielä enemmänkin. Tästä lampun määrästä varmaan lava. Se vaan niinku laitat joka paikkaan tuonne monta lamppua. Sitten menee 375 € siinä, että sä laitat lamppua. Ai jokaisesta! Mä laitin tehdä aina 3 lampusta yhteensä menee 300. Upsis. Voisin nämä olla sellainen niin tietokoneen 2 kuitenkin. Muutin mieleni. Ei saa yhteydessä. Vaihteeksi. Voi. Muistaakseni silloin yksi päivä, kun sä laitat ne pöydät väärinpäin, niin sitten ne tietokoneetkin tietenkin meni väärinpäin. Mulla on monta perhettä vaan kävellä, niin... Nyt kun mulla ei olekaan enää 10 niin varaa. Ups. Se ja mut herrore. Sulla on iso lase. Tun taas varaa. Eikö se oikein? Ei se kameralla. Okei, toi nyt luulee, että mä oon hankkimassakin. En itse tykkää näistä koneista yhtään. Tuolit. Tällaiset. Hopsan ja hopsan. Näille ei siis ammattia. Tässä olisi näiden talo. Aletaan. Meinasi unohtua. Mä en tosiaan käytä yhtään tavoitteita. Että älkää sitä ruvettako valittaa kommenteissa siitä, jos tulee kommentteja niin, että miksei sulla ole sitä ja tuota tapettia. Jättäkö siellä tulee mikki niin tänne mulle virratostumassa, niin se oli vähän semmonen oudon oloinen, mutta kyllä se siitä lähti kuluun. Tuonne yhteen kulmaan voisi kyllä sijoittaa vielä lampua. Sä taisin vaikka joku erilainen, ettei ei viititään isoja kalliita lampuja. Että esim. Vaikka Vesala-hallilamppu. Ei tehdä lamppu. Allasvalo. No on hyviä varmaan. Onpas hyviä? Pitää ottaa joku tällainen lamppu. Noin, tänne. Noin. Tappeliin. Ja nyt pelataan. 3 ihanan tykykäisen elämää. Tää on vähän tyhmää, kun mä en tiedä mitä tässä voisi tehdä, kun ei oo edes poikakavereita. Ne vois hankkia poikakavereita joskus, mutta... Ei nyt pitäisikö meidän adoptoida näille, jotka on mun ihan puolella. Bella. Joo. Mutta mä mietin, kun pitäisi lopettaa nyt tämä jakso, joten kuinka kauan me ollaan jo kuvattu? 9 minuuttia. Vähän lyhyt jakso, mutta pitää varmaan lopetella, joten tässä olisi, että moi moi!